No niin, terve kaikki, tässä Janne Immonen. Ja tänään puhutaan asuntosijoittamisesta ja vapaudesta ja ennen kaikkea Airbnbistä, hotellitoiminnasta ja vapaudesta. Että onko niitä mahdollista yhdistää? Alkuun kun mä rupesin ostaa kämppiä ja sen jälkeen rupesin tarjoamaan kalustettuja asuntoja ja rupesin tietysti palkkaamaan ihmisiä ja että haluttiin, että kaikki tehdään itse. Ja ruvettiin siivoamaan, pesemään pyykkiä itse, pitämään asuntoja kunnossa, niin täytyy sanoa, että se oli ihan hirveetä oikeesti. Että se oli ihan kunnon sekamelska, kunnon paine koko ajan päällä, asiakkaat soitteli jatkuvasti ja ei niinku mitään järkeä. Kyllä sitä rahulia rupesi siitä tulemaan, mutta eihän se niinku, se ei ollut mukavaa. Ennen kuin mä rupesin sitten vähän miettimään asioita, ja ajattelemaan ehkä vähän eri tavalla, mitenkä kannattaa asioita tehdä. Ja kuitenkin vapaus on mulle semmoinen erittäin tärkeä asia, että tälläkin hetkellä on täällä Helsingissä. Helsingissä käyvässä tuolla parvekkeella välillä. Niin tultiin käymään täällä pikkulomalla. Ja asunnot pyörii silti. Ja ei ole mikään paniikki päällä. Täällä ollaan tällä hetkellä. Ja mikä siinä on taustalla? On selkeät systeemit. Mä oon määritellyt aika pitkälle, että minkälaisia systeemeitä siellä on. Ja ennen kaikkea, että ketkä tekee ja mitäkin. Mulla ei ole yhtään ainutta omaa työntekijää. Väliaikaisesti voi olla muutamia omia työntekijöitä siellä. Mutta jos sä palkkaat omia työntekijöitä, mikä on monta kertaa ihan mukavaa, mutta silloin tarvitaan se työjohtajakin. Ja jos sulla ei ole muuta, niin silloin se työjohtaja oot sinä itse. Ja mä en aina halua ainakaan olla se työjohtaja. Sen takia mä käytän tosi paljon alihankintavirmoja. Se on tietysti vähän kalliimpaa, mutta joka kerta sieltä tulee, vaikka sen siivojan lisäksi, tulee se työjohto. Tietysti pitää vähän sitä siivousfirmaa kyllä valvoa, koska muutenhan sitä ei tule yhtään mitään, että voi olla, että työjohtokin jätetään kokonaan pois ja sitten ollaan ongelmissa. Mutta normaali tapauksessa, kun ollaan määritelty systeemit, ollaan etitty siihen vaikka se yritys tekemään sitä asiaa, sieltä tulee työntekijä ja työjohto, ja semmoisessa tapauksessa me saadaan itse vähän enempi vapautta, koska meidän ei tarvi olla siellä paikan päällä silloin. Se tietenkin maksaa jonkun verran enempi, mutta se mahdollistaa sen, että voi lähteä oikeasti reissuun silloin kun haluaa. Tietysti pitää sitä rahulia olla, että jos on perse auki, niin ei sitä voi silloin mihinkään lähteä. Se kannattaa tietysti aina muistaa. Ja toinen tärkeä asia, että on rakennettu tämmöiset systeemit. Niin kuin asunnoissakin, mulla on tava-asunnoissa järjestelmät käytössä, millä tavalla tehdään vuokrasopparit. Ja Airbnb-hotellipuolella siellä on automaattilukot ja järjestelmät pyörimässä, että kun varausta tulee, niin se kaikki tulee heti sisään sinne ja automaattisesti lähtee menemään WhatsAppia, sähköpostia, tekstiviestiä, niin se on tehty niin helpoksi. Justiinsakin mulla soi puhelin. Puhelinet ei soi ihan niin hirveästi enää, kun on aika paljon optimoinut niitä, mutta tälläkin hetkellä soi puhelin ja joku halusi varata 3 yöksi. Huoneen sieltä Varkaudesta postitalolta. No ei se mitään, mä kysyin yhteystiedot, näpyttelen ne mun puhelimella siihen järjestelmään ja puhelin soiton jälkeen saman tien lähti varausvahvistukset muut menemään, niin sekin on tehty. Se on tehty mulle helpoksi ja ennen kaikkea se on tehty asiakkaalle helpoksi. Ei tarvii miettiä, että pääseekö hänen asiakkaat sisään tai ei tarvii lähteä miettimään, että mitenkä tässä nyt ruvetaan tekemään jotain varausvahvistuksia tai muita. Ja kaiken päälle näissä, niin kannattaa aina muistaa, että pitää pitää itsensä kanssa inspiroituneena. Ja nyt ollaan täällä Helsingissä käymässä hotellissa. Ja me ollaan täällä hotellissa, niin mä aina kahtelen vähän, että miltä täällä näyttää, mitä me voidaan itelleen ottaa sieltä mukaan. Nyttenkin on näpsynyt valokuvia jostakin, vaikka tarroista tai merkinnöistä tuolla. Ja nyt ollaan tässä Helsingin keskustassa hotellissa ja voidaan tuolta vähän käydä kahtumisen, mä tiedän näkyykö tästä mitään. Mutta siellä on ihan petivaatteet kuin mitä mulla on Varkaudessa vanhalla postitalolla. Täällä keskellä Helsinkiä. Niin miettikää sitä. Se on aika hieno homma.
Tästä on muuten pakkona. On muuten aika kivat maisemat. Aurinko paistaa ihan täpöisellä. Aina kun teette bisneksiä tai haluatte jotain elämässä, niin kannattaa välillä aina tehdä semmosia pikkumuutoksia, vaikka lähtee käymään jossakin. Niin ei tarvi aina kun tulla pikkuideoita sitä matkalta, niin ne kaikki maksaa. Voi tehdä omaan bisnekseen tai omiin asuntoihin vähän upgradeja sitten, pikkujuttuja mitä näkee maailmalla toisissa paikoissa, niin saadaan koko ajan kehitettyä ja kehitettyä. Mitä minäkin oikeasti teen kaiket päivät, ensinnäkin tietysti mä korjaan minun vanhoja virheitä. Se on oikeastaan itse asiassa kaikkein eniten mitä mä teen, niin mä korjaan minun vanhoja virheitä. Olen ostanut vaikka vääränlaisia sänkyjä tai joskus jopa vääränlaisia asuntoja, sitten niitä myydään pois ja ostetaan uusia. Tai ollaan tehty remonttia vähän väärällä tavalla, kun huomaan myöhemmin, että tämä olisikin ollut parempi tehdä eri tavalla, niin sitten taas korjataan. Tai olen ostanut vääränlaisia telkkareita, niin sitten huomannut, että ei vitsi, nämä toiset telkkarit on paljon parempia. Sitten vaihdetaan niitä. Siihen menee oikeasti tosi paljon, mutta se ei oikeastaan haittaa. Koska mä en ole tiennyt niitä asioita, kun vasta sen jälkeen kun on ruvennut tekemään ja testailemaan, että millä tavalla monet asiat kannattaa tehdä ja minkälaisia tarvikkeita tai huonekaluja kannattaa ostaa. Niitä ei oikeastaan selviä kuin tekemällä, tai toinen vaihtoehto, josta tiedät jonkun, niin kysymällä. Kysymällä tai ostamalla konsultaatiopalvelua, niin sekin auttaa monessa tapauksessa asiaa, mutta pitää vaan varmistaa, jos ostaakin konsultaatiopalveluita, että se henkilö on itse oikeasti tehnyt niitä. Mullekin on käynyt joskus on vähän konsulttipalveluita ostanut ja eihän ne ole ikinä itse tehnyt yhtään mitään, kun jostakin kirjasta tai jostakin on vähän lukenut asiaa ja sitten tullaan kertomaan niitä juttuja, niin täytyy sanoa, että kyllä mulla ainakin silloin vähän keittelee, mutta täytyy sanoa, että kyllä se vaan oikeasti hymyilyttää, kun aurinko paistelee tällä tavalla ihan täpöiseltä ja kesä on. Kesä kun aina tulee, niin kyllä energiat nousee kaakkoon. Kahtokaa oikeesti, tää on vaan niin uskomattoman hyvää. Mutta mietitään, jos sä haluat sitä vapautta asunnoilla, Airbnbillä, niin rakenna ne systeemit, määrittele ne, rakenna joku kiinteistöhallintojärjestelmä ja että sä pystyt autossa automatisoimaan ja pystyt etänä tekemään oikeastaan kaikki. Sen jälkeen hommaat sinne ulkoistettuna palveluina, siivousfirma ja muuta mitä siellä tarviikaan, että sinun ei tarvi olla itse siellä työjohtajana eikä kannata itse ruveta kaikkea tekemään. Koska sitten sä voit ruveta skaalaamaan firmaa, sä voit ruveta tekemään markkinointia ja myyntiä itse, mutta jos sä oot koko ajan siellä pyykkiä pesemässä ja siivoamassa, niin sitten monet tärkeät asiat jää tekemättä. Ja jos sä haluat näissä apua, niin tiedät mitä tehdään, ota minun yhteyttä, niin voidaan katsoa, että millä tuolla saadaan sinun Airbnb-bisnekset luistamaan. Ei mulla muuta tällä erää kuin mielettömän hyvää viikkoa. Muistakaa joka ikinen hetki, joka ikinen aika. Rock your day every day. Yeah, yeah, yeah.